vielä jotain. Sori kun mä oon ihan hirveesti myöhässä, mutta... Oh. Niin sä tarvit soppakauhaa. No, et sä muka ikinä pakkaa tällaista, hei. Millä mä syön siellä? Tässä on nää varakengät sille parkille, jos kengät puttoo. Mä vähän aloittelin myös jo. Joo, hyvä. Hyvä. Ei mitään raastin. Laitapaa sinne. Ai. Noin. Kannus, missähän se toinen on? Sitten mä katson meinasin näitä hakkamooreja, jos vahingossa vaikka mä revin liian kovaa, niin ei sitä tule Joo. niitä haavoja. No, täällä kättäkin puitsee. En mä tiedä, mut ehkä. Nää on ihan nätit. Joo. Joo. Entäs se loimi? Ei mulla nyt ollut kuin tämmönen. Kaupassa ei ollut oikeesti niinku isompia. Toivottavasti mahtuu ja tästä kaulusatullahan sillä oli tuo. Joo, oliks ne esti- vai koulukisat? Mihin sä oot menossa? Mä olin menossa niihin estikisoihin. Ei hitto, en minä muista. Näpäkään kuule. Nämä äiti laittoi, että jos tullaan niitä rahapalkintoja ja näitä kuollainjuttuja, niin... Joo. Himskatti sulkuna. Minäpä lähden nyt tuonne laittamaan sitä parpia. Joo. Elias! Etkö sä oikeesti yhtään pakannut? Ei. Nyt ota se mukaan ja tulee minun kanssa. Äkkiä! Siis mä niin ihan sairaan. Vaan siellä juttukaan. Ei mulla oo semmonen puhelinlentoinen jo. Eikö munkin keinostaa? Täytyy varustaa Kalle. Missähän tää vyö on? Tämähän vyö oli Kalle. Tääkin voisi noin. Tääkin voisi ottaa varalle. Tääkin. Tääkin soi. Tää ulos. Niin lattialla oli johtava tulee tallin käyttöön. Nyt tässä jos näitä tavaroita Kallelle. Hei Kalle, mitä sinä olet tehnyt tässä sattuulallais? Minun piti pitää se. Minäpä sen käydään vettä. Onko sitä varattu? Ei, sehän on poikien vessa. Ai niin. Naapurit piti semmoista meteliä, että ei sitä tullut poja mitään. Mut tänään me luetaan. Tätä sä ajattelee teidän. Elias! Mikä hevonen sulla on? Hevonta poni. Löysin sen sieltä. Elias, kannattais sunkin kokeilla joskus sitä hevoshuutajaa.